Ikäviä ne on itikat täällä, kun ne tuppaa suuhun. Tai päätyy. Mitenkään hienon näköinen suo. Epäilenkö tuossa on tästä kuulokkeen kuva, että olisiko tässä niinku se, että voisi... Kaapo. Istu. Niin. Siis aivan ihan auringonpaiste. Ollut koko päivä.
Aha, siellä joku pieni ihminen. Ei tää ollu vielä se silta. Eikö on tää se? Hyvä. En tiedä, tuli maasemaan, mistä näkyy. Oh. Tänne on huolella.